Moikka! Mä oon lasten ja nuorten erikoiskirjaston hoitaja Sini ja mä vinkkaan teille nyt vähän, mitä löytyy etäluettavaa Helmetistä. Ja jos tuntuu vaikealta, että miten pääsee sinne meidän e-kirjoihin käsiksi, niin kannattaa sitten katsoa sieltä meidän e-kirjapalveluiden ohjeista. Mutta nyt mä kerron teille, että mitä kaikkea kivaa löytyy 1-2-luokkalaisille meillä e-kirjoina. Ja mä kerron nyt teille semmoisista kirjoista, mistä osasta on e-äänikirja, eli ne voi kuunnella, ja osa on semmoisia, mitä voi vaan lukea. Aloitetaan nyt semmosesta klassikosta, kun Aapelin koko kaupungin Vinski. Tää sopii ihan erityisen hyvin äänikirjana kuunneltavaksi. Ja se kertoo semmosesta Vinski-nimisestä pojasta, joka yksi päivä lähtee vaan apteekkiin ja pyytää sieltä näkymättömyyspulveria. Ja sitten tämän näkymättömyyden avulla Vinski pystyy tekemään kaikenlaisia hauskoja kepposia Helmstadin kaupungin asukkaille. Pääsee myöskin pelastushommiin. Nämä on tosi hauska. Sitten toiseksi on Aili Somersalon Mestaritontun seikkailut. Tämä on kanssa semmoinen vanha klassikko, joka kansi ehdottomasti kuunnella äänikirjana. Se on semmoinen tosi kiva satufantasia, joka kertoo tällaisesta mestaritontusta, joka on ollut vahtihommissa Satumaan kuninkaan linnassa koko siihen asti sen ikänsä. Ja sitten kun se saa moitteita kuninkaalta, niin se loukkaantuu ja päättää lähteä viimein pois Satumaasta ja sitten ajautuu semmoisiin seikkailuihin, joissa törmätään muun muassa peikkoihin ja noitiin ja joudutaan pelastamaan prinsessoja ja kaikkea sellaista. Sitten kolmanneksi Paula Norosen Super Marsu-sarjasta, josta tää yksi leffakin on jo tehty, niin Super Marsu ja roskaavat ryökäleet. Ja tässähän on tietysti päähenkilönä Emilia, joka on todellisuudessa Super Marsu, kun se vaan juo sen Marsun juomapullosta, niin se pystyy muuttumaan supermarsuksi. Ja tässä Super Marsu ja roskaavat ryökäleet -kirjassa taivaasta alkaa yhtäkkiä sataa kaikkea roskaa ja roinaa. Ja ensin se vaikuttaa ihan hassulta jutulta, mutta sitten sitä alkaa tulla lisää. Ja sitten Emilia lähtee selvittämään, että voiko se tulla toiselta planeetalta ja mistä siinä on oikein kysymys. Sitten saman tekijän kanssa Paula Norosen Tagliatelle-sarja on tämmönen etsivä sarja, joka kertoo sisaruksista Taglista ja Tellestä, jotka asuu tämmöisessä ostoskeskuksessa siellä yläkerrassa. Ja sitten niiden vessassa on semmoinen aukko, jota pitkin ne pääsee sitten sinne ostoskeskukseen öisin. Ja ne on perustunut sinne oman etsivätoimiston, jota ne pitää tämmöisen Seppo-nimisen papukaijan kanssa. Tagliatelle tehtävä kuvauspaikalla kirjassa, niin tähän ostoskeskukseen on tullut leffakuvaukset. Ja toinen näistä kaksikosta on myös päässyt siihen avustajaksi mukaan. Mutta sitten alkaa tapahtua kaikkia sabotaasia. Yhtäkkisesti kaikille leffantekijöille tarjotaan semmoista puuroa, joka muuttaa kaikkien kielet sinisiksi. Ja sitten käsikirjoitukset vaihtuu ja kaikkea kummaa tapahtuu niissä kuvauksissa. Ja sitten lisäksi joudutaan tässä kirjassa vielä jalokivivarkaittenkin jäljille. Näissä on semmoiset tosi kivat ja värikkäät isot kuvat. Ja jatketaan Paula Norosella. Yökoulusarja, Yökoulu ja noudutut tossut on nyt se kirja, jonka mä tässä nostan esiin. Yökoulut on tosi kivoja, helppolukuisia, hauskan karmistuttavia kirjoja, joissa on tämmönen yökoulu, jota käy öisin vampyyrilapset ja zombilapset ja muut tällaiset. Ja tässä Noudutut tossut -kirjassa on ilmestynyt semmoinen laatikollinen kultaisia kenkiä sinne koululle. Kukaan ei tiedä, mistä ne on tullut. Ja tässä sitten joudutaan selvittelemään, että onko tällä lähettäjällä pahat aikeet mielessään. Tätä on vähän tällaista arkisempaa ja humoristisempaa. Maria Kultin Anna ja Elvis vaippasirkuksessa. Ja tämä sarja kertoo Annasta ja sen parhaasta kaverista Elviksestä. Ja tässä kirjassa Elvis on saanut pikkuveljen ja auttelee tässä vauvan hoidossa ja on sitä hirveän stressaantunut. Anna puolestaan vihdoin ja viimein saanut synttärilahjaksi oman kännykän, jota se on pitkään toivonut. Ja sitten tässä kirjassa myöskin seikkailee tämä Annan mummo, joka on aina tosi outo ja sitten johon kanssa tulee aina kaikkia hassuja sekaamuksia. Sitten Tuutikki Tolosen Mörkövahti-kirja
on saanut myöskin kaksi jatko-osaa. Ja tää on semmonen, jos on nähnyt Totoro-elokuvan joskus, niin se ehkä tulee siitä vähän mieleen. Nimittäin Mörkövahti-kirjassa Hellemaan lapset saa yhtäkkiä oven taakse mörön, joka on tullut niiden lasten vahdiksi sillä välin, kun vanhemmat on poissa kotoa. Ja sitten nämä Hellemaat saa selville, että muillekin lapsille siinä samassa talossa on ilmestynyt mörköjä lapsen vahdiksi. Ne möröt on semmoisia isoja ja karvasia ja pöliseviä. Ja Hellemaat alkaa sitten selvittää, että mitä ihmettä tässä oikein on tapahtumassa. Sitten Santa Montefiorren Lontoon kuninkaalliset kanit kertoo tämmöisestä Sulo-nimisestä kanista, joka on se oman pesumeensa kaikkein pienin, jota aina kiusataan. Ja Sulo saa yksi päivä tietää, että pahat rotat on suunnittelemassa tällaista ilkeätä juonta kuningattaren päämenoksi. Ja Sulo on kuullut semmoisia tarinoita semmoisista Lontoon kuninkaallisista kaneista, jotka suojelee kuningasperhettä. Ja se sille sanotaan, että se on ihan pelkästään legenda se koko salaseura, mutta Sulo päättää kuitenkin, että se suuntaa kohti Lontoota ja etsii käsinsä nämä kuninkaalliset kanit ja yrittää tehdä ne rottien tihutyöt tyhjiksi. Tämä on kans monille varmaan tuttu, löytyy myös elokuvanakin Veera Salmen Pulubon ja Ponin kirja. Tästä on tullut myös monta kivaa jatko-osaa. Ja tämä kertoo tosiaan niin kuin Poni-nimisestä tytöstä, joka haluaisi olla Poni, ja sitten Pulubon-nimisestä Pulusta, joka haluaisi olla mainosmies. Ja tässä on myös tosi hauska ja kaikki sen Pulubon tekemiä mainoksia sit aina näillä sivuilla kans mukana. Mä tykkään erityisesti itse tästä Pulubon ja Ponin zombikirjasta, mutta kannattaa aloittaa tästä Pulubon ja Ponin kirjasta, joka on tää eka. Sitten jos eläimet on se itselle tärkeä juttu, niin Riina ja Sami Kaalan Pet Agents Täältä tullaan lemmikit aloittaa semmoisen uuden sarjan, jossa on Kati E-niminen nörttityttö päähenkilönä, ja Katja saa rakentaa robotteja, ja se on rakentanut semmoisen T-Bot-nimisen lentävän robotin, ja ne yhdessä sitten auttaa kaikkia niiden lemmikkejä koskevissa ongelmissa. Tässä on myös tosi kivat värikkäät kuvat tässä sarjassa, ja sekä robotteja että eläimiä löytyy. Sitten mä otan viimeisenä tämmöisen kirjan kuin D.D. Everestin Archie Green ja taikurin salaisuus. Ja tää on semmosille, jotka tykkää semmosista Harry Potter-maisista velhojutuista ja jaksaa lukea vähän enemmän. Nimittäin tää kirja kertoo semmosesta Archie-nimisestä orppupojasta, joka saa 11-vuotis syntymäpäivä lahjanaan tämmösen maagisen kirjan ja pääsee tämmöseen monituisen magian museoon nimiseen paikkaan sitten opiskelemaan näiden taikakirjojen parissa. Ja nämä taikakirjat voi myöskin olla aika yllättäviä ja vaarallisia välillä, ja myöskin pahat velhot on sitten niiden taikakirjojen perässä. Toivottavasti nyt jotain kivaa tästä löytyy. Hei hei!